ajatuksia toinen toista synkempiä. Enkä pysty oikein muuta kuva rypenis. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jon Loks ja tervetuloa uuden videon parita videoa. No on, että tänään on hammaslääkäripäivä. Joo. Näin on päätinyt lokailla tämän matkan, koko matkan teille. Et, joo. Näin on. Joo. Tänään mä sitten en menekään ihan suoraan töihin. Vaan minä menen hammaslääkäriin. Et. Joo. Minä menen nyt sitten pikkuhiljaa hammaslääkäriin. Toivottavasti olen ajoissa, mutta en myönnä mitään näihinkä, kun mä en miettinyt tilata taksi, kun mä haluan säästää torstaille kyytin, että pääsen äippälle. Mulla on enää 2 kyytiä. Näin on. Ja kyllä tää kävelykin tekee ihan hyvää. Olisi pitänyt lähteä jo ennen 7, mutta näin ennen 7:30. Mutta joo, ei voi mitään, kun tämä matka on pitkä. Joo. Näin on. Joo.
Näin on. Nää on mun kavassa. Että joo, mut joo. Tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Tilaa kanavaa!